Oikein hyvää päivää ja tervetuloa seuraamaan Elämää Varkaudessa -sarjaa. Nyt olen täällä Varkauden kaupungintalon edustalla ja hienoa, että saatiin Suhosen Timo haastateltavaksi. Niin kertoisitko, Timo, vähän omasta työhistoriasta? No, työhistoria on semmoinen, että olen nyt ollut tuossa viimeiset 19 vuotta kohta tuossa tehtaalla töissä, paperitehtaalla kunnossapitäjänä ja sitten tietysti luottamusmiehenä ollut reilut 10 vuotta kaiken kaikkiaan. Se on niin kuin työhistoria tällä hetkellä. Sitten kertoisitko vähän tästä, että kun olet tässä Varkauden kaupungin hallituksessa varapuheenjohtajana, niin minkälaisia haasteita ja minkälaisia visioita teillä on nyt tälle vuodelle? No, kyllä haasteita on, totta kai kun tiedetään mikä tilanne kaupungissa on työttömyyden osalta ja talouden osalta on totta kai ollut kovia haasteita, mutta kyllä nyt tässä näyttää, että se rupeaa laiva kääntymään hitaasti, mutta varmasti sinne oikeaan suuntaan. Eli kyllä visiot totta kai on kaupungin puolella ne, että saadaan taloutta kuntoon ja saadaan puitteita kuntoon siten ja pidettyä siten, että täällä on hyvä ihmisten asua ja Varkaudessa jatkossakin olla. Sitten olit ehdokkana tuossa viime vuonna niin eduskuntavaaleissa, niin sait aika loistavan äänimäärän, mutta se ei valitettavasti riittänyt ihan tuonne eduskuntaan, niin kertoisitko vähän mietteitä siitä? No, ne oli hyvät vaalit, että saatiin taas uutta oppia siitä, että mitä vaalit on ja mitä niissä tehdään. Ja hyvä, että Varkaudesta saatiin kansanedustaja, eli Matti Semi meni läpi, se oli loistava juttu ja itse sain sen äänimäärän, minkä sain ja se meni niin kuin meni. Otetaan siitä oppia mahdollisesti seuraavia vaaleja varten.
Aiotko lähteä ehdokkaaksi seuraaviin vaaleihin vai onko vielä salaista tietoa? Ei se salaista tietoa. Toki aikaa on vielä muutama vuosi sinne niihin vaaleihin, mutta jos hengissä ollaan ja terveenä ollaan, niin kuka tietää. Sitten tuosta viime vuodesta, että täällä Varkaudessa järjestettiin pitkästä aikaa nämä Speedwayn SM-liigakisat niin toukokuussa ja syyskuussa, niin pääsitkö seuraamaan näitä kisoja viime vuonna? Kyllä pääsin seuraamaan ja sitä oli kyllä paljon aikaa, kun edellisen kerran olin käynyt katsomassa, mutta kyllä huomasin, että kyllä kovat on ajajat ja on ammattimiehiä ajamaan, ihan huikeita kisoja. Ja huomasin, että siellä oli paljon muitakin katsomassa, että Varkaassa oli aivan loistava paikkakunta Speedway-osakilpailujen osalta, mitä kuulin tuolta muualtakin. Että kyllä Varkaudessa tämä homma osataan erittäin hyvin. Tässä on vähän yli tunti kisan alkuun, niin Tomi, kertoisitko vähän tämän vuoden ankkureitten näistä kuskeista, että millä lailla kuskit ovat sinun mielestäsi valmistautuneet tähän kauteen? Fiilikset on hyvät ja luottavaiset. Tietysti paikalliset Mustosen veljekset, niin Jesselä sato pari kauan avauskisaa pois, mutta on tehnyt kovasti töitä ja on kovassa iskussa ja on yksi joukkueen heat leaderi. Appe tietysti polvivamma on haitannut kauteen lähtöä, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa olleen kunnossa ja sisulla ja sillä kokemuksella mikä Apella on, niin kyllä se varmaan homman klaaraa. Niklas Säyri on mielenkiintoinen kaveri.
on tänä vuonna ajaa ekaa kautta 500 sillä ja on Team Finlandin mukaan ajanut Ruotsissa muutama ottelun ajanut hyvin. Et uskoisin, että tulee liigassakin ajamaan meille hyvin pisteitä. Tänään on sitten ulkomaalaisvahvistus Kutsajev meillä sitten mukana ja on kovan luokan mies, että on varmasti ajaa tänään lujaa ja tulee paljon pisteitä. Järjestetäänkö Speedway-kisoja tarpeeksi tällä hetkellä Suomessa vai pitäisikö enemmänkin järjestää? No enemmänkin kisoja totta kai aina voisi olla. SM-liiga meillä on hyvä, viejoukkueen liigas on tosi tasainen ja marginaalit on pieniä ja pieni heilahus suuntaan tai toiseen niin saattaa vaikuttaa joukkueen sijoitukseen paljon. Ja tasaisessa liigassa niin kolmos-neloskuskit, eli nyt varmaan Appe ja Nikke meillä tänään, niin on ne monesti ne ratkaisevat, että nämä ykkös- ja kakkoskuskit ajaa yleensä niin hyvin pisteitä ja tasaisesti toisiaan vastaan, että monesti ne on ne kolmos- ja neloskuskit, jotka sitten ratkaisee sen. Mitkäs on kuljettajan fiilikset ennen kisaa? Fiilikset on nyt todella hyvät ja hyvillä mielillä lähdetään kisaa kohti. Onko minkälainen harjoituskausi ollut nytten? Harjoituskausi on ollut ihan hyvä, on salilla tullut käytyä ja hyvin reenattu ajamista ja 3 kisaakin on nyt tällä hetkellä ollut. No valmistautuminen tähän kilpailuun ajon osalta ei ole mennyt ihan loistavalla tavalla, että viime heinäkuussa Ranskassa särkynyt polvi vihottelit koko talven ja kevään ja nyt vasta viime viikolla sain sitten ajoluvan ja sen myötä en ole yhtään kilpailua kerennyt alle ajaa muutamat harjoitukset, mutta vauhti löytyi takaisin hyvin ja uskon, että illalla pystyy taistelemaan ihan joka jätkää vastaan niin kuin normaalisti.
Kyllä mä luulen, että me voidaan hyvää sijoitus tänään ajaa, jos kaikki onnistuu. Ja aika paljon lasketaan Niken piikki, että pystyy pesemään niitä muita liigan heikoimpia siellä. Ja kyllä kaikki joudutaan tekemään kovaa työtä, tänään voitetaan. Niin monta kisaa satanut sisään, että tää on vasta meikäläisen eka kisa. Että hyvällä fiiliksillä. Kauheasti ei ole kyllä talvella tullut kuntoa tehtyä, mutta paljon on ajettu nyt, niin se on siinä tullut takaisin. Как ты чуешь сегодня перед гонкой? Ну, перед гонкой хороший настрой. Очень хорошая атмосфера в команде. Дружелюбный коллектив. Ну, как бы все хорошо. Niin se Aleksi sanonut, että fiilis on todella hyvä ja oman joukkueen muut kilpailijat tehdään aika hyvä se kaikki, että se usko, että se kaikki toimii hyvin ja yritä parhaillaan kaikki. Nyt on tämän päivän SM Liiga Speedway-kisat ajettu ja minkälaiset fiilikset jäi tästä tämän päivän kisoista ja tästä tapahtumasta? Tapahtumassa onnistuttiin hienosti. Yleisö oli paikan päällä. No aina tietysti voisi olla enemmänkin, mutta tyytyväinen täytyy olla, että ylipäätään ihmisiä tuli noin paljon. Tästä on hyvä parantaa, vaikka se voi vaikeaa ollakin, mutta ne resurssit, mitä oli käytössä, niin käytettiin tänään kyllä hyvin. Ketä haluat kiittää tästä tämän päivän tapahtumasta? Ja teillä varmaan aika iso talkooporukkakin on ollut tekemässä tätä. No yleisötapahtuma, niin totta kai yleisölle se kiitos, että nehän tämän tekee mahdolliseksi, että talkooporukka on sitten, joka toteuttaa tapahtumaa ja niitä on ollut tässä viikon parin mittaan useampia. Ketään nimeltä mainittamatta, niin kiitos koko Poppolle, että jokaisen työpanos tuli tarpeeseen. Mitä mieltä itse olet tämän päivän ankkureiden ajamisesta? Ankkurit ajoi hienosti. Parantamisen varaa jää ja aina on helpompi parantaa. Se on vähän huonompi homma, jos tullaan sitten takapakkia, mutta jostain se on aina liikenteeseen lähettävä. Että kilpailujohtajana ja vanhana ankkurikuljettajana niin voin sanoa, että oli jätkien panokseen ihan tyytyväinen. Mitkä fiilikset jäi nyt tämän päivän kisasta?
No kokonaisuutena jäi ihan hyvä, että oma ajo ei oikein kulkenut toivotulla tavalla, että siinä oli niin monta seikkaa, mikä alkoi ihan hyvin, mutta sitten loppua kohti ajo hiipu. Mutta itse kisa me aloitettiin tosi vahvasti ja oltiin mukana jopa voitossakin ja sitten pikkuhiljaa vähän minunkin heikkous siinä rupesi tulemaan esille ja ei sitten lopussa pystyttykään enää vastaamaan. Mutta mielestäni ylisuoritettiin tänään, mitä laskeskelin, niin parempi suoritus oli mitä odotettiin. Kolmanneksi tulitte, niin minkälaiset fiilikset jäi nyt tästä kisasta? No vähän apea mieli, että keskellä kisaa oltiin jaetulla johto siellä siinä ja sitten siihen muutama epäonnistuminen vähän joka kuskille ja puhuttiin sitten kolmanneksi, mutta positiivista kaikki taisteli loppuun ja ei montaa pistettä kuitenkaan jääty kakkoselle ja kolmoselle ja loppujen lopuksi yhteispisteisiin lasketaan ajetut pisteet, että se ei silleen tuo kisasijoitus haittaa. Mitä mieltä olet tämän Varkauden kisan katsojamäärästä? Täällä näytti olevan aika hyvin porukkaa. Aivan uskomatonta oli kyllä vetää, kun niin täälläkin yleensä ollut kisoissa meidän ja muiden mummot kahtomassa, niin nyt oli, mitä oli 500 ihmistä, niin tosi huikeeta oli vähän tuulettaa välillä. Iso kiitos kaikille. Suoritus oli hyvä. Pieni pettymys, ei ihan saatu loppuasti haastettua kotkia ja haukkoja, mutta ihan hyvin pojat taistelivat. Pari pientä virhettä ja se tällä tasolla maksaa paljon. Minkä kouluarvosana antaisit Varkaus-ankkurit joukkueelle? 8,5. Olisi mennyt kiitettäväksi, mutta pari pientä virhettä, niin ei ihan kiitettävää kehtaa antaa pojille. Hyvä olit kyllä siinä. Voi ihan rintarottingilla mennä. Säyrien Nikke ajoi hienosti, nuori kaveri ja Jesse taisteli hyvin. Kusaev oli niin hyvä kuin odotettiinkin. Tietysti hänellä vähän se sotki kisan loppu, että hänellä hajosi siinä kaatumisessa se oma pyörä, että se varmaan vähän vaikutti siihen loppuun. Appe taisteli sen mitä pystyi. Tietysti se näkyy, että pitkä ajamattomuus ja polvi vielä vaivaa, niin se näkyy Ape-suorituksessa. Kokonaisuus hyvä. Minkälaiset tavoitteet on sitten ensi kuun alussa järjestettävään seuraavaan Speedwayn SM-liigakisaan? No, parempaa suoritusta tietysti aina lähdetään hakemaan. Katsotaan sitten mihin se riittää. Tästä yleisömäärästä? Yleisömäärä oli loistava. Tosi hieno määrä suomalaisia Speedway-liigaotteluja. Upean työn teki Varkauden porukka täällä. Oli tosi hienosti järjestetty tapahtuma. Oikein ylpeä saa olla kyllä siitä. Mutta 5.9. on sitten seuraava kotiottelu, liigaottelu lauantaina. Silloin viimeistään tärähtää.